Hei, mä olen Jani Lindroos, asun Nokialla. Olen ollut joskus julistamassa Suuri Jeesus -tapahtumassa. Ja tänään haluan jakaa sun kanssa lyhyesti ajatuksen Raamatusta. Muistelin tässä, kun erään kerran olin Israelissa ja Jerusalemin lähellä, koputtelin synagogan ovelle. Ja kaikkien yllätykseksi, kun ryhmän kanssa olimme, niin saimme astua sisään. Siellä oli käynnissä opetus riemuvuodesta, riemuvuoden sanomasta ja sen merkityksestä. Ja kiinnostuin ja Suomeen päästyäni niin luin enemmän vielä tuosta riemuvuoden sanomasta. Se liittyy osittain tuo riemuvuoden sanoma siihen myös, kun Jeesus luki Nasarettiin saapuessaan. Hän tuli, toiminta oli jo alkanut, hän palasi Nasarettiin ja lukee Jesajan kirjaa. Ja siellä sanotaan tällä tavalla, Luukas 4:18, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, julistamaan Herran suosiovuotta. Tuo suosiovuotta voidaan myöskin sanoa Herran riemuvuotta. Jeesus sanoi, että teidän korvainne kuulee ja silmäinen nähden, tämä on nyt totta. Jeesus oli käynnistämässä ja se todentui Golgatan täytetyssä työssä, että hän maksoi todellisesti hinnan siitä, että riemuvuosi voi käynnistyä koko tässä maailman historiassa. Jumala oli säätänyt aikoinaan ja löytyy vanhasta testamentista nuo säädökset, että 50 vuoden välein oli riemuvuoden aika. Ihminen, suku oli saattanut velkaantua. Oli saattanut joutua orjuuden alle. Se, mitä he olivat omistaneet, niin velkaantuessaan joutuivat luovuttamaan maapalstansa, elämäänsä, omaisuuttansa, aivan kuin vieraan vallan ja isännän alle. Ja siinä orjuudessa elettiin kymmeniä vuosia. Nuoret lapset saattoi odottaa, milloin tulee riemuvuoden aika. Milloin tulee täyteen, sukupolvet vaihtuivat ja tuli täyteen 50 vuotta ja Jumalan säätämys oli totta. Riemuvuoden aikana piti palauttaa alkuperäiselle omistajasuvulle ja perheelle ne maapalstat ja se omaisuus, kenelle se kuului. Kaikki velat saatiin anteeksi. Kaikki se velkaantuminen oli takanapäin ja alkoi uusi vaihe. Meillä elämässä kuvataan myöskin, että meille voi kerääntyä syntivelkaa, elämän velkaa, maailman pahuus, pimeys. Ihmiset, vihollinen voi myöskin syödä ja viedä ja rikkoa kaikkea sitä hyvää, mitä meidän elämässä on. Jeesuksen Kristuksen sovitustyössä on tarkoitus siitä, että me löydämme juuremme ja elämän tarkoituksemme hänessä. Se, mitä on voinut mennä pilalle, se, mikä on epäpuhdasta, niin Kristuksessa me saadaan kokea, että meidän elämämme voi tulla puhtaaksi ja meille palautetaan jotain sellaista, mikä maailma on vienyt. Lapset ovat viattomia, lapset ovat puhtaita, mutta Kristuksessa aikuinen ihminenkin, joka on tallannut tässä maailmassa ja monenlaisia polkuja, voi Jeesuksen veren kautta saada uudestaan puhtauden. Ristin työssä ja ristillä Jeesus huutaa viimeisinä sanoinaan, se on täytetty. Ja tuo sana, kun sen oikein tarkkaan sitä tutkii, missä sitä käytettiin, niin se ei ollut yhtään sen erikoisempi tai tuntematon jotenkin lause, vaan sitä käytettiin jopa, kun myytiin peltoja tai jotain muita maita. Ja kauppakirjaan lyötiin leima, se on täytetty, tetelestai, se on kokonaan maksettu. Jeesuksen veren kautta koko tähän maailman historiaan ja ihmiskunnan elämään lyötiin sellainen leima, että hinta on kokonaan maksettu. Ja sinä ja minä saadaan olla osallisia tuosta hinnasta. Mä haluan julistaa sun elämääsi, mä haluan julistaa sun perhekunnan elämää. On siellä tapahtunut mitä tahansa ja on tällä hetkellä käynnissä mitä tahansa, niin Jeesuksen veren kautta riemuvuosi voi alkaa sun elämässä. Elämme poikkeuksellisessa ajassa ja emme välttämättä voi sanoa, että tämä on ollut nyt niin riemuvuotta Suomessa tai koko maapallolla, mutta hengellisesti ei riemuvuosi ole päättynyt. Se käynnistettiin Golgatalla. Jeesus julisti, että hänessä se tulee täytetyksi, ja se ei ole päättynyt vielä tänäkään päivänä. Sen tähden ota vastaan, sen tähden uskalla uskoa omalla kohdallasi, alkaa riemuvuosi, alkaa Jumalan tekojen aika, ja Jumalan teot voit astua tänä päivänä tapahtumaan sun elämässäsi. Älä katso vaan huomiseen, älä odota, että huomenna, vaan tänä päivänä
ota vastaan usko Kristukseen. Tänä päivänä usko siihen, että Kristuksen veri voi puhdistaa sinut. Ja tänä päivänä nyt minä, ja niin kuin sinä kuulija, voit olla täynnä pyhää henkeä. Minkä tähden? Kun velat on maksettu, ja se mitä kuuluu sinulle, pitää Jeesuksen nimessä myöskin palauttaa sinun elämäsi. Kaikki se, mitä vihollinen tai maailma pitää nyt otteessaan ja hallinnassaan, se pitää Jeesuksen nimessä palautua sinun elämäsi. Ja maailman on päästettävä irti siitä, mikä pidättää sun elämässä. Haluan julistaa sulle ja haluan rukoilla ja toivottaa sun elämääsi riemuvuoden aikaa ja sen sanoman toteutumista, että kaikki velat, kaikki synnit on maksettu ja alkaa uuden elämän aika. Ole siunattu kuulija.